Oikein hyvää iltaa, hyvät herrat ja naiset ja lapset. Täällä ollaan Itä-Hämeen opistolla ja tästä alkaa jouluvaellus. Ja mennä agilitina. No jopas jotakin. Siinähän hieno. Siitä voi valita. Jotkut hepat pitää ääntä, kun painaa korvaa. Kuinka voi nähdä? Ei ole paljon vaihtoehtoja, nyt on kontattava. Kyllä kannatti kontata. Wow. Onko jännittävää? Kyllä siellä jotain. Mitähän? Onko siellä hassuja? En mä ees Niin. Onko nyt hyvä? Haluaisiko joku joulukahvi? Niin. Ihan totta. No niin. Ajattelin, että ne rakastaisi sitä lehtikaalia. Minä tossa. No on se kertakäyttömukeista tehty. Hieno. Tässä on vielä yksi. Toppasko se siihen? Olipa se kiva tapahtuma. Ja koska voin, ajelenpa nyt tästä kotiristeyksen ohite ja kohti Tollinmäen risteystä. Sillä hyvin todennäköisesti siellä vielä voisi olla Hartolan maatalousnuoret, jotka ovat pitäneet tulia yllä Nelostiellä kulkijoiden iloksi ehkä 5 asti. Toivon, että löydän heidätkin. Ja löydänkin, tulet näkyvät jo. Oikein on mukavan näköistä.